Mä oon Jenni ja mä työskentelen tällä hetkellä myymäläpäällikkönä meidän Ruoholahden myymälässä. Esihenkilönä Synsamilla meidän työ on tosi paljon siellä asiakasrajapinnassa myymälässä yhdessä työntekijöiden kanssa tavoittelemassa meidän yhteisiä tavoitteita. Totta kai tehdään myös paljon toimistotyötä, työvuorosuunnittelua esimerkiksi, mutta pääosin ollaan myymälässä yhdessä tiimin kanssa. Mulle tärkeimpiä asioita tiimin johtamisessa on semmoinen arvostava ja läsnä oleva johtaminen ja tietenkin ne ihmiset ja heidän auttamisensa. Meillä Synsamilla on erilaisia koulutusmahdollisuuksia, esimerkiksi kouluttautua tyyliasiantuntijaksi tai erikoistua urheilunäkemiseen. Mä oon itse aloittanut Synsamilla optometristi-opiskelijana ja sitten valmistumisen jälkeen optometristina. Optometristi-aikana mä kävin meidän firman tarjoaman esihenkilökoulutuksen ja sitä kautta sitten pääsin etenemään apulaismyymäläpäälliköksi ja lopulta sitten sieltä apulaismyymäläpäällikön roolista pääsin tähän nykyiseen myymäläpäällikön rooliin. No, mua ehdottomasti tässä työssä motivoi ne ihmiset ja se, että mä saan työskennellä ihmisten kanssa. Se on parasta, että pääsee auttamaan omia tiimijäseniä kehittymään omassa työssään ja löytämään se oma potentiaalinsa. Synsamilla ehdottomasti parasta on, että me päästään täällä tekemään paljon myös yhteistyötä kollegoiden kanssa ja sparrailemaan toinen toisiamme. Meillä on tosi nykyaikainen ja nuorekas tapa johtaa. Jos sä oot esihenkilö, joka haluaa päästä johtamaan ihmisläheisesti ja yhdessä tiimin kanssa tavoittelemaan niitä teidän yhteisiä tavoitteita, niin silloin sun on ehdottomasti syytä hakea Synsamille töihin.